Monta hauskaa ja harmia saa, sen puhelimen omistaa. Näin sanoi kerran yks mies, hän paljon muutakin ties. Onko niittäksä soi? Onko se hän? Oi oi. Ja kello on nyt 9. Joo, se on hän. Haloo? Haloo? Joo, kyllä tämä on Tanneri Tärpeensä. Vai sinäkö se olitkin? No miten se sinäkin sitten saisi olla, mutta minä kun odotin ikkänä toiselta kautta tätä. Niin vaimo vääntäältä, niin. Joo, niistä sarkoiset hyvää. Mitä lasku minun maksettavakseni täällä? Kuuluu niin huonosti, en saa oikein selvää. Mitä? Ai minulle konjakkia tulossa. No nyt alkaa kuulla vähän paremmin. Ulkolinjalla on kestää niin kuin neiti sanoo. Ei sen olisi nyt väliä, tässä on paljon tärkeämpiä asia. Se te keskeyttää kuitenkin. Se on ikävä joku se. Haloo? Haloo? Kantola Lahdista? Kuuluu niin huonosti. Ole hyvä, puhu vähän koemmin. No, mitä neiti sanoo? Että siellä on nyt polpäveri ilman lankaa? Niin on ilman, kun se kuuluu niin huonosti. Haloo? Haloo? Siellä on kuulla myös polpäveri ilman lankaa. No joo. Terve, terve. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, monen monta se yllättää. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, puhuu kuulee mun ei nää. Yks liikemies konttorissa, hän puhuu vain asioistaan. Lyhyen flinga, haloo, sä ostat sen siisin ja soo. Mut annas kun poistui hän, aamias taas jo vähän. Niin konttorin ei tosen oi. Se kun käymätti tuollaista, niin tak. Kuinka talo hoitaa sen jälkeen? Tak. On selvi. Haluaa kukaan kun soittaa? Etkö vielä jalan olla? Oliko sinä olisi teillä taulutusta? Joo, minä menin sen kanssa, kun sinä olit silloin muistuttavassa. Joo, eihän ole ollenkaan niin fiksu kuin taulu. Joo. Joo, kyllä hän olisi tullut, kun minä en laskenut. Ah, mitä? Pyysinkö taulun sinulta? Annatko sinä? Etkö oikein? Ai niin, että sauna oli ulkopuolella lasioven ja sinä sisäpuolellako, ja sitten sitä lasia vastaanko? Oliko se nyt niin? Ei niin, ja nenäkin tulee niin rumaksi, kun painaa sitä lasia vastaan. Mutta kun taunat leikin kerran minun kanssa, niin niin lasi meni rikki ja menikö rikki? No fyy, kun se on paha. Minä en mene enää koskaan taunan kanssa, älä sinäkään, että jos vaan tulee illalla saattamaan minua kotiin, niin kyllä menee se opiton. Hyvästi. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, monen monta se yllättää. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, puhuu kuulee, mut ei näe. Jos käymme levyä, niin saamme kuulla toisella puolella, mitä Matani Södöpöstä sanottaa. Minulla asui tässä naapurina, eräs Matani Södöpöstä. Hän kysi, jos sais vähäsen, puhuvat Tiljanalle. Ja se mamma jutteli niin, et langatkin höyrysi siin, konetkin tuli käheäks. Sieltä sitten. Haroo, sano oma tämän selvästi, kun puhuu. EKT-nen mä tiedän, että nyt on jo kuukauden 500 EKT-nen vielä olet tuonut rahaa. Tai ottelen sen niin, että minä olen köyhä ihminen, eikä ole minulla varaa kenenkään lapsen ilmaiseksi luokkia. Kuka lääkäri meillä? Minä pysyin edes niin paljon, että olin saanut lääkärimaksituksi. Kun lapsi paho vassoo, niin kuin juokseva tili, mutta Kalle sanoi, ei temmiä. Ja kyllä minä Tiljanalla Kalle opettaisin, jos ei muuten, niin menisin naimisiin sen kanssa. Eikä se olisi Tiljanalla niin tuossa. Kalle käy vattuni, jos se tienaa hyvin. Menihän se minulta siihen, kun kahvi oli niin halpa ja tein sille niin vieraille kannata. Nyt ei saa sokeriakaan muuten kuin valtti ässäni. Mitä? Et se on Hempraalissa. Olko vaikka Hempraalissa, mutta rahaa minä tarvitsen. Ja sanokaa vaan Tiljanalle, että jos ei tule 8 vuorokauden pensaluun astumani, niin minä menetelen omani kanssa. Niin se on. Oho, kun tuntuu helpolta, kun sanoo puhua suunsa puhua. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, monen monta se yllättää. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, puhuu kuulee, mun ei näe.